Moi. Tee edes tämä tänään. Tuu vatsamakuulle. Voit tuoda oikean käden vähän tähän koukkuun, sivulle. Ja sitten vasemmalla kädellä niin lähde täältä oikean käden alta. Vasen käsi kurottautuu. Sitten oikea käsi lähtee tonne kattoa kohti. Ja kääntyy lattiaan niin, että humpsahdatkin tämmöiseen kiertoasanaan. Tää tekee aivan ihanaa selkärangalle. Jos sulla on aikaa, niin sä voit hetkeksi jäädä kiertoon, laittaa jalat vaikka tähän toistensa päälle vähän koukkuun. Pitää käsi ja hartia linjassa. Ottaa muutama hengitys ja palata takaisin ja sitten vielä toiselle puolelle. Eli sukeltelet kädellä sieltä ja kierrät tänne. Ja taas sama. Ei ota kauheasti aikaa, mutta tekee ihanan avauksen koko kehoa, avaa rintakehää, selkää. Monesti kuuluu nikamista vähän semmoista raksutusta, kun tän tekee. Ja jos sulla on aikaa vähän jäädä tänne kiertoasanaan makoilemaan, niin jää ihmeessä. Mutta jos ei oo, niin käy edes. Tee molemmat puolet. Menee oikeasti alle minuutti. Eikä tarvi mitään joogavarusteita, niin kuin näkyy. Mullakaan ei erityisesti ole. Eli voit joogata ihan semmosissa vaatteissa, mitä nyt on. Olettaen, että sulla semmoiset vaatteet on, missä vähän pystyy liikkumaan. Toivottavasti, koska liian kireät vaatteet tekee huonoa myös hengitykselle.